Mennään. Niin varsinkin kun mä kuvaan. Kauta vaan. Terse! No ei oo totta. Ei oo todellista. Morjes. Ystäsi käsi. Terve. Pääsikö peremmälle? Tuo. Tässä kamera pois. Water, I go with the flow. I go back to old school, I go back to wrong. But this is not history, it's the start of the show. Never worry, that is the way that I roll. I'm a bad man, what is it? Let me say again. You can try copy like a slave to a trend. Nothing they can say and nothing they can do. It's no problem for me, but it's a problem for you. Eiku, tässä jotenkin menee oudosti, kun mulla on tossa telkkarissa kiinni toi HDMI-johto vetää noi äänet jotenkin. Mä en tiedä, mistä tuli sit tossa telkkarista oikeastaan. Siis kyllä äänien kanssa pitäis pelaa, jos muuten tiedä mitä tapaa. No niin, siinä lähe. Näiks? Tää väli hierro vähän tota hiirekättä vitsi äkkiä just nyt on. Se kun alkaa mennä noin näppis. Kuuuu, Joo, joo. Tiedätkö näin muut? En mä näin kyllä. John McClane on ollut Die Hard. Joo, John Die Hard. Täällä on kaikkea Frank Castleja ja kaikkea. Tiedä tuomari. Sitten tuomari on Frank Castle. Punish him. Niin se Thor-leffa tulee nyt. Joo, vitsi se näyttää hyvältä. Kapteeni Amerikka-leffa tulee kanssa. Se näytti myös hyvältä trailer. Kasvattisuutari suoraan Kaliforniasta. The state of fruits and nuts. In the place to be, bada bim, bada boom. Rappin kaksi kertaa suomen mestari. Also known as El Wapo. No ei tanto, pavimento, para tanto, monumento. Mulla on ollut toi subwooferi tuolla aika matala, kun vitsi tulee päänsärkyä, kun on niin hirveä bassoa. Ai ihan tappii. Nyt nauhoittaa. Aloitetaan tää meidän In Bed With Madonna tyyli. Ei tollaista voi tehdä. Ota kiinni. Sä oot tää sängyssä. Oi oi. Paljon kello nyt? Kello on 10. Mulla on hälytys. Onko se 9 vai 10 nyt? Mulla on hälytys. Joku kumpikku haluu eteen. Ai mitä mä haluan nyt tehdä mun musiikin? Eiks teidän pitänyt tehdä comebackin vähän kaista? Vähän sitä nyt yritti tehdä vähän comebackia ja vähän tai biisejä suunniteltiin ja kaikkea semmoista. Sitten varmaan kaatu vähän sen aikaa. Jengi menee vähän eri suuntaan. Se on vähän se niinku se, mä en tiedä, mä sanon tossa muuakin, että Kapteenin planeetta, tiedätkö, muistatko, niillä on kaikille ne eri sormukset, sitten me laitetaan yhteen, että tulee Kapteenin planeetta. Nyt laitettiin sormukset yhteen, mutta se Kapteenin planeetta ei tullut sieltä kuitenkaan. Mä sitä DMX:ää nyt oikeesti hirveesti kuuntele, mutta hieroo se basso yhtään persettä? Hiero. Pomppii vähän tosta alkaa. Joo. Oi. Eka rappi sen, minkä mä omistin, ja ehkä eka rappi, minkä mä kuulin. Mä olin joku 11 ja sit mä niitä kirjoitin. Mä kopioin siitä vasta, mä kirjoitin niitä. Muistitko, mitkä ne riimit oli? Siihen eka, kun mä kirjoitin mun riimit, kun kuuntelin semmoista T-Boneista. Mut ne oli kyllä semmosia Jeesus-juttuja, silloin mä kävin semmosia Jeesus-leireille. Siitä tuli ensimmäiset inspiraatiot.
Mä en muista miten se meni, mutta sen mä tiedän, että siinä vaiheessa, siinä iässä, mä halusin kyllä tehdä musaa musan takia, mutta varmasti syvällä sydämessäni kaipasin sitä, että mut, joku tunnistaa mut, ja varsinkin, että joku muija, että muijat olisi silleen, että se räppää. Sitten mä aloin tekemään kaiken näköisiä niin pilluvitsiräppejä. Sitten tuli vähän stäänet kanssa. Sitten tuli yksi räpille, kaksi tisseille, kolme autolle ja kuusi ysin meille. Se oli meidän ensimmäinen biisi, niin me päästiin räpi SM:iin. Se oli neljä osanottaja ja me oltiin neljäs. Tää oli 2000. Tää ei ole virallista tietoa, siis tää on vähän epävirallista tietoa. Koska MC Rudolf on ollut vaan räpi SM:issä kaksi kertaa ja voittanut. Mutta tää oli se... Esihistoriallinen aika, mistä niin, ei ole kirjoitettu. Niin, tää on just sitä aina, tää sitä perimätietoa. Niin siitä voidaan kiistellä sitten. Mä opin paljon lisää Jumalasta, mä opin paljon lisää itsestäni, sit mä opin paljon lisää suhteesta Jumalaan ja kaikista hengellisistä asioista. Mä opin Raamatusta, mä opin elämästä kristittynä. But anyways, semmosia mä tykkään tehdä, koska muuten, jos mä vaan ns. Eläisin itselle, niin mitä mä elän tosi paljon, siinä ei ole mitään vikaa. Mut jos mä tekis jotain tommosia asioita, millä mun on ollut, että mun elämä tulisi olemaan aikaisesti, niin kun mä olen tosi tyhjä ollut, tai siellä niin kuin Niin kyllä mä teen sitä itsekkäistä motiivista, koska mä tykkään tehdä semmosia asioita. Kun ne on taas sit mun ihan omia asioita. En mä niinku, ei se oikein sovi mihinkään räppibiisiin myöskään. Nee. Räppibiisiin sopii enemmän, että puhuu muijista ja kiesistä. Kaikki on hyvin isiltään. Mä oon monelle elokuvan fani. Mä tykkään sarjakuvista, mä tykkään action-elokuvista, mä tykkään pyssyistä. Mä tykkään tietskapeleistä, mä tykkään paljon räpistä, soulista. Ja siis mä oon onnellinen, että mä oon naimisissa mun vaimon kanssa. Mä oon tosi onnellinen. Ja mä säästyin mä oon tehnyt kaikenlaisia virheitä, mutta mä säästyin paljolta, miltä mä en olisi muuten säästynyt. Koska parisuhteet ja seksuaalisuus ja seurustelu kaikkea toiseen kottaa pään ja koko elämä ihan täysin. Tässä on Anders Silva. Se esittely kaipaa. Forrest Griffin, mä en niin sit välitä, mutta mä ostin sen mun broidille lahjaksi. Tässä on Antonio Noguera, Minotauro. Anyways, me voidaan niin leikkiä. Meitä on kolme, kaikki voi olla yksi ukko, voidaan leikkiä. Kyllä tiedät, että ei niitä boksista pidä ottaa ulos. Minkä takia sä tykkäät tuosta tappelemisesta niin paljon? En mä tykkää tappelemisesta, mä tykkään katsoa vapaattoa. Joskus 12-vuotiaana olisi voinut katsoa vielä jotain show wrestlingiä, se olisi tuntunut. Sitten tää on sitten myöhemmin, kun semmonen näyttely ei enää riitä. Niin... Sä jossain vaiheessa teit sellaisen tietoisen valinnan, että sä haluat on enää tehdä artistista musaa. En mä ikinä tehnyt mitään artistista musaa mun mielestä. Ei, mutta sulla on niinku biiteiskin tosi tarkka, kun sä valitsit, että tää on liian melankolinen, tää on liian niin, siis niinku ei mulla mitään siihen sanottavaa, se ei niinku sovi yhtään mun sielumaisemaan jotenkin. Mikä ei sovi? Siis semmoset tosi melankolista. Siis ehkä joskus 10 vuotta sitten pystyy räppää semmoset. Mut ei ne nyt sovi enää yhtään. I'm good, thank you. Good to hear, what's making started for you? MacGyver 2 munan. Joo. Mikä juus ottaa? Cheeseburger. I'd like to have 2 cheeseburgers, please. Alright, 3465 of your first window, please. Have a good night. Thank you, bada bim bada boom. Onks mitään toivomuksia tämän musiikin suhteen? Pitäis laittaa joku sellainen yksinen repäsevä. Koska mä löysin mun latinan juuri. Mä ikinä ajattelin, että mä tykkään sitä espanjankielisestä reggaeton jumpotuksesta. Mut siis, jos nyt ei niinku kolahda, niin ei ikinä. Täysin. Kyllä mulla on meksikolaisia juuri. Kuka on meksikolainen sun suvussa? Mun isoisä. Olisiko se Meksikossa? Ei.
Sinä kysymyksiä. Pitäisikö meidän lähteä sinne mettään nyt? Lähdään mettään. Se on vaikea sellanen 8 vuoden tauko yhtäkkiä kiris silleen yhteen niin kuitenkin. Se energia niinku saada takas. Mä en tiedä, mä tykkään räppäämisestä, mutta on vaikea keksiä riimeä nykyään. Niin oikein tiedä mitä se niinku on. Ja sit kun asiat on niin paljon muuttunut, niin ei tiedä. Se eilisen päivän imperiumi, niin silloin vielä ratsastettu tässä vaiheessa. Vaikka ei oikein mitään näyttöä niin tänä päivänä. Niin. Pitäis alkaa harjoittelee siis freestylista näitä sanoa. Just myös siis. Kyllä mä luulen, että jossain vaiheessa tulee jotain dramaattisia muutoksia, kun en mä aio ikuisesti kulkea samaa rataa. Et kyllä jossain vaiheessa tapahtuu jotain silleen dramaattista, miten milloin. Ei sitä eikin tii. Ei sitä eikin tii. Kun naiset on jäädessä, onko ketä pystyis korraa ja ruunapi suojelaa. Me haluu mennä elämänä tai kuolleena. Maahan riimaa, asfaltti soturiin, ne ottaa painokin. Kertulaa, ei anna taukoo, ne koiraa kauhoo, ne koiraa sanoo, kun kanssa. Koira vuosi 2012. Mähän kerron, et mä en stoppa. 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 Pyy jalat, kun sä hyppät tineen. Mun jalo kiveen, muuten paskaus on tulle timeen. Mulla on frendin nimet Asfaltti, jolla on frendin nimet Soturi. Nyt sä tiedät homman nime. Puoliks mies, puoliks lyhyy. Kruisan Lincolnis ja vaimo silittää mun lyhyy. Asfaltti Soturi ei rimmaile, eikä tekno biiteihin rimmaile. Ota must malli, miten se tehdään. Äläkä lypsä maito, ellei tajo ostaa koko lehmää. Yritä paimentaa, ei pärjää te naistenkaan. Mun Lincolni kerran niinku tiikeri. Taka kontis passopotki niinku siellä ois vangituna Steven Seagal. Älä kurkkaa mun konttiin, nää passoaalot tiputtaa isommankin moni tonttiin. Kaikki palikat kumo niinku dominos. Kiesi on niin iso et sä puhu cheat monikos. Nyökkä rytmiin, hyppä hyttiin. Ja baby tsekka tätä Garri. Koira kuvan sulle halu piirtää. Palmut huoju, hoidot tuoksuu ja komi kiirtää. Nää basson pystyis varmaan vuori siirtää. Amerikan kotka liitää. Otan aurinko, tuli vuorella. Mun lämpötila pysyn olla alapuolella. Mä varotan mun, ei pudota, mä saltan se pomme. Koska mun pitää mun turkki suojella. Ja tarvin fööni, pitää turkki hoita. Asfaltti soturi jytä purkiloikaan. Me kiihdytetään vauhti, tuli tule tukkaan. Karikoira laulaa, kuka tukee kukkaan. Ja passoo enemmänkin löytyy. Mut sen värinä sais nää ruvit löystyy. Koira ei oo liian kuulin turva vöihin. Mä vaan friikkaan studiossa öisin. Kaikki mitä kuulet, menee suoraan sisään. Make melodi ja tipputtaa sun alahuule. Mulla on sitä, sulla on tota ihan sama. Mä pyrin pitää peli aina asti turvaan. Koira kuvan sulle halu piirtää. Palmut huoju, hoidot tuoksuu ja komi kiiltää. Nää basson pystyis varmaan vuori siirtää. Amerikan kotka liitää. Tiedän
tiedät sä miltä tuntuu kontti avaa. Ja selittää vaimolle, et tän takia syödä kukas tonni kalaa. Kontti täynnä tuli voima, älä lähde syvin vesi pulikoima. Sulla jo tähän tuntumaa, jos sun bassot ei oo niinku ukos myrsky. Sulla on persikos vielä untuvaa, ja sen pitää olla refleksi. Et sulla on persen alla, mun kiesissä pefletti. Ei halu tahra penkkeihin, baby ei löydy tarpeeksi semettiin näihin monumentteihin. Ja jos haluat tietää, oot sä mintissä, voit käydä peilaa mun Lincolnin grillistä. Kahden koiran kuvan sulle haluu piirtää. Palmut huojuu, vaihdot tuoksuu ja kromi kiiltää. Nää vason pystyis varmaan vuori siirtää. Amerikan kotka liitää. Oh, oh, oh. Oh shit. Todellista. Se on siinä, akku tyhjä. Se on siinä. Työnnetään, haluatteko työntää tätä tähän näin? Joo. Luulit, että päästä ylämäkeen vähän? Joo. Pana auto parkkiin ja... Karrikoina sulle kuvuttaa tovi. Palmut huojuu, hoitso tuoksuu ja kromit kiirtää. Vastaa Sä oot tähän kuvaa, mikä on todellisuus tää auton. Se ei ole niin smoothie kyyti.